Joo. Kouranletku heti ensimmäisen. Saatana, saatana. Taisi löytyä syy tuohon, kun ei vaaka pelannut sinne. Viimeksi. Anturi on laitettu noin saatana ihmeelliseen paikkaan. En ymmärrä, miksi se on tuonne laitettu, missä se varmaan ei pysy ehdi. Oi. Sai tuossa tankin täyteen. Katellaan vähän tuota lanssia, missä se on. Windows-pohjainen tämä. Lenovo on Windows-tabletti ja se on tässä tämä kuljetusohje, niin tämä on semmonen värkkääjä, että tämä tie lähteekö tämä päälle vai ei. Tää mulla piti kahtaa. Niin on, mistä näistä taas tietää, paljonko siellä on puuta, kun näyttää, että on suunniteltu niinku havupuittoihin 550, niin joku 70 on mukaan tienvarasta. Onko täältä ajettu sitten joskus aikaisemmin, kun tämä on 13.4. on tuota niin loppu. Hakku on loppu. Ei siellä ole kuin 170. Ei tällä näytä, että ei kuljetettu yhtään ja sitten sisään mitattuja puita ei ole yhtään. Luule on päin vähän, mutta mitähän tuonne tullut. 30. No ei hirmu kaakaan. Niin no tuossa on näkynyt tuota, kun paljonko se näyttää ajaumat. 29. No, ei se, minä hörppään kahvit ja jaa. Lähtee sitten lasetta.
siinä oli vähän semmonen... Pahimmoille oli tuu motoutussa eessä. Ei oikein pystynyt sillä rehellisesti linkuttamaan, niin piti semmonen S-linkutus tehdä sillä. Hyvästi ihan tuomme. Vähän matalan näppää tämä pino tässä. Joutuu varmaan siirtämään autta. No, katsotaan. Tuossa huomasin, kun tukijalkoja laitan maahan. Tuli rakoutuuhon multan. Pitää kiristellä nuo pinnapultit vielä. No niin, katsotaan, saadaanko yhtä puuta kyyttiin. Kirroa kiroilematta. No niin, siitä otetaan salakkaat tuota sestomaa. Nämä ei varmaan hirveitä paineli nämä. Tämä on varmaan sen 2 kuukautta ollut. Sen verran rappean kuulosia on pinnasta. Voipihan niitä olla hyönteisiä jonkun verran. Enkä muistanut ottaa sääskiöljypurkkia matkaan. Tää on tuota spreit. Elää huolta. Mä... Nostaa ihan jo tukijalakaan irti maasta. Sen verran on painettu. Nää on tyypillisiä. Tyypillisiä hankintapuita, että ne on tyveet samaa suuntaan näkyy oleva. Isäntälinjan vehkeellä hakaat vanha, mikä tuo valamettihan tuo on tuo moto, mikä se numero? 9-11 kolmon. Ajokone oli vanha Öösä. Öösä, mikä olisiko se 250 ollut se numero. Mä ei tullut katsottua, vaikka oli kameran kiinni siinä. Tähän huolin, nämä saattaa olla painavia, kun on tuolla... No, ainakaan varjossa vissiin tässä on. Melekone on tuo männikkö tuossa. Joo, sehän tuota juhannusviikkoa sitä eleillään tässä tiistai-ilta. Tiistai-ilta, mitä se on kello? On vaan kuuen korin kantturata. Paljonko se näkyykö se tuossa? Ja on noin 18.46. Pienet on nuo leimat näissä, vaan se on nyt, se on hankintakauppa, niin se vissiin saapi olla vähän pienempi, kun se vissiin on nuolle noin pystykaupoille, niin vissiin tuota, se pitää olla tuota isommin, on ne tietyn kokoiset, ne tippuukset tuotosta pohjaa. Tietin kokoiset leimat muistaakseni piti olla. Se piti olla se fonttikoko joku tietty. Mä ne saa vinässä tuota hankinta... On painavia puu. Hankintapuissa kestää olla tuota erilainen ja sitten kynällä kirjoitettu. Mutta se ei riippu siitä minkälainen hankintakauppa se on. Tuolla tietokoneella näkyy se numero. Numero sille, niin tuota... Oliko se se kolmonen oli, niin se piti olla ihan oikeat leimat. Ja nelosella, kun se nelosella sai olla niinkö... Vaikka kynällä kirjoitettu, vaan toisinpäin, kun se on, en muista.
Täältä ei kyllä kestä kovin paljon enempää laittaa nämä tuntien painot. Saattaa olla, että on nyt liikaa. Ja taas tämä tuota... Tolovat et. Sammutetaan wifi-yhteys, niin ei kuumene, kun se saattaa olla, että se ei jaksa kuvata tämä tietenkään, kun on niin kauhea helle. Viilemmillä ei ilmoilla ole ilmoittanut, että lämpiä liikaa. Mutta tuolla kun pannee tarpeeksi isolle sen freimiä per sekunti, niin tuota, se saattaa var 4K-kuvalla, jos laittaa tuota. Ja sitten pannee niitä joku 120 freimiä, niin se sanoo siinä, että sille ei pysty kuvaamaan. 25 asteen lämmössä ei pysty nytkö 5 minuuttia kuvaamaan. Se niin lämpiä tuo kamera. Saasko tästä kuorma yhdeltä sijalta, jos ottaisi ihan tälleen ronkkimalla? Siinä mulla eilettää oli tosiaan tuota pikkunen semmonen häsmäkkä ilta tai aloitus, viikon aloitus, kun tuota menin hakemaan tuolta Kaaliksen kylän kaupungin kuppesta, niin kylän kuppesta mikä se on, niin tuota puita. Ja no se näytti hyvältä, kaivinkoneella oli tasattu se pinta semmonen. Semmosta vanhaa merenpohjaa se on, niin se on semmoista sinertävää lervaahan se on mitä on. Minä kävin kävelemässä siinä se 100 metriä pitkä se piston, niin tuota Lapion kanssa kävin siinä kävelemässä ja tökkii siihen tiehen tuota Lapiolla. Mä tänne on kovan tuntunen tämä on. Ei Lapiokaan uponnut kuin sentin vähän toista siihen pintaan, vaikka löi aika reilu. Sattu, no kestää tänne nyt tyhjänä tuolla. No kestihän se tulla ja pikkusen oli nafti se kääntöpaikka, että ei uskaltanut reunoja myöten aija. Tuntui vähän semmoiselta epäilyttävältä ne laijat. Pikkusen niin keskellä siinä linkutin ympäri. Keola sai jo tielle päin takaisin. Anno vain mennä ykkösellä ja hyvin kesti, niin sitten yhtäkkiä pysähti kun sein. Keola tipahti puskuria myöten siihen tien laittaan. Ja no se minä siitä sain yhden kerran liikkeelle. Aikani nitkutteli siinä, niin. Sehän siinä alkoi tekemään vähän niinku jälkeä itselle. Minä pyöräytin sitten nosturin taakse ja yletin suoraksi, että siellä on painoa. Ne vetoset oli kovalla sille. Taaksepäin ei ampumallakaan. Minä kävin Lapiolla kaivamassa tuota rattaajan tauksia puhtaaksi. Että semmonen lerva oli Lapion löyt sinne, niin piti tosissaan reppiä irti, että sait tuota irti maasta sen Lapin. No saan minä siihen jonkunlaista ramppia tehtyä sitten. Se meni taaksepäin jonkun puoli metriä. Ja minä, että nyt se lähtee tästä. Minä elttaan vauhilla. Eihän se helvetti, kun se nosturi oli taaksepäin ja kaikki lukot päällä. Niin mitään muuta kuin junkasi suoraan vai ja... Niin ja ne oli vetorattatis siellä, kun minä yritin kääntää niin heti keskemmälle, mutta ei se yrittänytkään kääntyä. Ja tuota, sehän painui sitten vetorattaatkin siihen laittaa. Ja oli tuota, tasot oli ihan yllällä. Oli keolla oli plus 190 milliä oli jo takkaa, mitä se nostaa. 90 milliä kun se nostaa. Tasot oli ylhäällä, niin polttoainetankki oli maata vasten.
eturataas oli nappaa asti, oli vielä painanut vänkärin puolelta ja kuskin puolelta se ei ollut kumin verran painanut. No ja sehän piti ruveta soittelemaan sitten hinnausappoon, niin siihen tuli muuan linkomies sitten, joka linkkoa siinä alueella tuota aura ja pyöräkonehommaa ja muuta tekee. Se tuli sitten semmoisella helvetin kerrostalon kokoisella Valtralla sinne. Lyöttiin kettinkin keolla. Kerennyt kissaa sanoa, niin oltiin kovalla tiellä. Tää laittaa mulle muutama kuva siitä. Ei, oli niin tuota hermot pinnassa ja pinta kirjällä siinä, niin ei käynyt mielessä, että puhelimella kuvata yhtästä tilannetta. Kun. Ja ei kamerat ollut matkassa, niin se on ihan normaa. No pois sitä päästiin ilman vahinkoja. No ainut vahinko, no yksi pikku vahinko se sattui, kun minä tuota... Ensin tuota kohdalla otin kärrynkeulasta kiinni. Löysäsin kärryn tietä niin. Ja yritin työntää kauemmas sitä, vaan eihän se liikkunut, kun jarrut oli päällä. Minä sitten kaukosäätimen otin sitten, että pääsin tuon jarrunapin viereen. Ja saapi siitä jarrua panna päälle, kun se näyttää, että se alkaa karkaamaan väärille teille. Nää kaukosäätimellä sitten perkele. Kaukosäätimellä lähistö työntämään kauemmas sitä kärryä, kun jarrut löysäsin. Niin pikkusen nostin liikaa, niin Aisa sen verran hypähti tuota, kun se lähti vetokiasta irti, niin se löi tuon nosturin kiristyssylinteri, mikä on tullut tuon pätkäsylinteriin. Niin. Siihen nippaalle Aisan nokka hilipasi, että se pyöräytti vähän auki se, niin ei se ollut onneksi muuta kuin löyhälle vaan pyöräytti. On täällä helvetti elukoita. Ei muistanut sitä rupeellia ottaa hallita tuolta puolta. Saatana, kun vesi lentää tuota puuta kuin purista. Semmonen, niin siinä tosiaan sitten se äijän kanssa poristin niitä näitä. Poristin, niin sillä oli emäntä vaimo tuosta meidän kylältä. Se multa kysyi, että mistä nää oot, että suomalainen nää on, niin että asuu tuossa Övertornin. Sitä joltahalla on vaimo siinä. Siinä, että sinä että puhut niin yllättävän hyvin ruotsia. Minä että no, minä täällä nyt sen verran ollut, että saadaan yhden vehket hinattua irti tuota kääntöpaikasta. Naureskeli vaan. Ei, se ihan mukavasti. Oli kyllä mukavaa niin kuin jutella pitkästä aikaa tuota, ihan ruotsin kielelläkin. Kun kaveri ymmärsi, että en ymmärrä täysin, niin se ihan puhuu kirjakieltä, niin siinä taidettiin jopa pysyä samassa aiheessa koko keskustelua. Niin ja kun minä siitä päästin sitten pois ja sitten kun siinä oli louhosta vähän siinä laijassa ja minä ajattelin, että varmaan rattaan väleissä on kiviä, niin siellähän oli kaksa, siellä oli toinen, se ei lähtenyt käsipelissä irti, mulla piti tuota kettingillä se nykästä tuota irti sieltä, että vetäisin tuosta pankosta vain kuormakettingin tuohon kiveen ympäri ja kiristäjän vajerin laitan kiinni sen ja kaksin kerran panin kiristäjän vajerin ja panin kiristäjän päälle ja käellä vähän nitkuttelin, niin sehän nikäsi sieltä sitten se kettikin sen kiveen pois tuolta. Minä ei tarvinnut alkaa liinaa virittelemään, että aijan niin yli, liina yli, että se vettää sen kiveen sieltä pois. Sanoin se rattoriin, niin sitten mitä helvettiä nyt tapahtuu, että minä otin kiveen pois, että eihän ole tuommoista nähnyt kyllä ikinä.
Näyttää, että tämä on ainut keino oikeastaan. Tietenkin rautakangin, jos laittaa vanteen päälle ja perruttaa tai ajaa yli eteenpäin, että se muljauttaa sen kiveen pois siltä. Pitääpä käydä kahtoa niitä tonneja vähän, nämä tuntuu niin perkeleen painavia. Seitsemän tois. Pannaanpa tuo. 17 oli. Kestää vielä vähän laittaa. Auto tätä ei varmaan kestä laittaa. No ne jää ne kettikin levittämättä, mitä tuossa autossa on. Kohta. Kestää tuohon laittaa. No tuntuu niin älyttömän raskaan. Oo, saapi olla tuon hienoita alkaa hirveesti. Oot tosiaan 30 on ajomatka. Niin. Ei oo tuota. Hinnan kirosta kiinni, tai hinnasta kiinni. No. Vähän opetuttaa vielä, kun ei oo tuota koneen kuukauteen ollut koukkuja käytössä. Ei vielä ihan niinku satu tuota. Minä en ite tuota niinkö tolopasta katon mallia, kun katon vaan, että missä asennossa puomi pitää olla, että silmätuntumalla niinkö laatu. Niitähän on tuota niin monta keinoa, kun on käyttäjiä, kun teki. Tarvittain yöllä, jos kohtuu aikaa on hallilla, niin tuon letkunippu melkein aikasta ja laittaa tuota, minkä minä vaihan tuossa lähtiessä letkun. Laittaa vähän siistimmäksi tuon hirveän näköinen resoutus. Joo, niin kuin näytin tuossa tankilla olleen, että oli se anturi on tulla, se on niin paljassa vaan. Minä jo sanoin sitä aikaisemmin, että se vaihdetaan tuonne kopialle, vaan ei sen. Ei vastannut niin, että olkoon tuolla, mutta se ei säily ehjänä. Se ei tarvitse, jos sitä risukosta kaivat tuolta, niin se painaa sen muoviliittimen palasiksi siitä. Ei ollut mikään halapa tuo anturi. Sehän oli joku 6, mitä se. Se on Danfossin anturi tuo, niin se oli, oliko se 6000, mitä se ruutussa maksaa. Sanotte kyllä se yleensä on nosturi hitaan alla, se on tuo anturi ollut, vaikka se entinen tai kellä tämä on ollut uutena tämä nosturi. Sekin katse on laittanut sen sinne. Ei tuo iso homma olla laittaa tuonne. On tuo hytään tuonne taakse sinne. Miten se pitää ollakin siinä, kun on se venttiili on, niin siihen tekee se ylimääräisen lenkin vai. Tuolta vain vettää suoraksi sen T-haaran tuota puomin päältä. Sinne on vielä pallohana laitettu tuonne
puomin päälle, että se niinku tuluppaa paineella. Minä olen pitänyt sitä auki koko ajan, että se tyhjää siellä on tuota... Näettekö niitä? Ei. Ei ole tarvinnut tähänkään päivään mennessä, niin tuskin noita tarvii nytten. Mistä minä saisin kunnon leimapuita tähän? On niin perkeleen onnettomia, mutta leimoja tossa on mulla autossa. On niin pieniä ne numerot, että näkyy, kun on niitä kyllä tuossa auton perässä. Tää melkein tota käydä kahtomassa vielä. Kärryn painokohan siihen saa vähän korkeutta lisää. Tämä tuntuu painavilta tuolla, kun on tuolla pohjalla. Näkkeähän se tuosta puusta jo ihan mustia, märki, läpimärki. Täältä saavi mahtaa kaikki aijattu, tuki tää kaikki, niin saavi aijattu massaksi, kun ne on kiintiöt, on täällä puolivuotiskiintiöt, niin tuota. Ne saavi aijattu massatehtaalle. Pitää tuota kuitenkin ötökkä lakkia, niin tuota talo menee umpeen, niin tuota saamme tästä pois. Ajetaan tuon massatehtaan. Tietenkin mitataan tukkina sisään, että nämä on yksityisen puita, niin saavi tuota metäomistajan rahat siitä. Mitataan niinku tukkina tuonne sisään massatehtaan. Siinä ei tukko mehtäyhtiölle tulee, vaan itselle tappiota, kun joutuu maksamaan tukihinta siitä. Parempihan se niin päin. Ja niin se pitää olla. Niin ei varmaan ole semmonen vänkkänä, että ei varmaan lähde. Lähti se siitä. Otetaan, saisiko tuon tulta, että... No nytkö se tuli takaisin, että onko se eri juura? Kuinka paljon se on, kun laittaa tasaan? On nämä vielä kourallinen tuolta noita märkiä. Oho, nyt tänne pyörii kaikki. No nyt. Käyvänpä vilikasemassa, ei tämä nyt loppu. Loppuunsa niin iso homma on käydä kahtomassa tuota. Vilikasemassa. Mitä se näyttää? Tuossa on tuossa auton kuppela näkyy yksi juurakko kans täräyttämäs, että ois se varmaan niin sitkas, että... Ei helvetti, sehän meni ihan älytön yli. Onko toi tosi, että tuon noin paino? 44 tonnia paino. Sehän meni vähän jo yksi kaahallinen liikka. Yksi kaahallinen meni liikka. No nyt ne jää ne kettingit levittämättä tuon. Se on, kun se on sama pää kesät talvet.
On kyllä komiat. Komiat ilmat on. Sä lupasit taas yllättäen täyskäännöksen juhannussäähän. Tuleeko se täyskäännös niihin säihin, kun tuota 2 kuukautta etukäteen aletaan ennustamaan juhannussäätä. Sitten kun ne ei piäkkäne, niin tulee se täyskään. Tulipa kyllä otettua melko rumasti. No, vaan pitää ajaa siihen sopivasti seuraavalla kerralla. Näytä vaan tuosta tuota. Tuosta pois. Olkoon nyt. Tietenkin niitä vähän muuttuu, kun lähtee. Minä kyllä käsijarroa käytin äsken pois päältä. Että pikkusen valuu niin eteenpäin, niin on pikkusen myötä sillä tässä tämä teeliin. No niin. Kyllä minä sen uskon. Auto pannaan ihan vain tuota kokemuksen syvällä rinta-äänellä. Onko siellä joku puu? Miksi tuntunut oudolta tuo kohdalle, joka toivoi tuota koukkoa? Onko sille joku pikku vimpa vai se? Ei tuota aiheuta isoja toimintoja. Otetaan tuolla leikkuriotteella tuon, niin se katkaisee tarkasti. Se on tarkka homma, niin oli kummelissa, kun koistinen joutui väisen sen soiroja leikkaa. Ja vähän kikkailemaan se. Joo, housut ne kyllä tippuu, saatana, mikä se voi olla mahdollista. Hyh, kun haisee sinne on puut, että ne on ollut pitkään pinossa. Oi! Vähän sitä joutuu siivuamaan tätä kuorman kuvetta. Jouto käynyt. No. Haluuko se pyssyä räpsähti. Hyi! Perkele, kun suuhun änkee nuo elu. Tää roikuttaa tätä kameraa, kun mulla tuossa. Se on niinku äimppä ylös sitten. Kamera, niin se tuota. Jos sen nyt kesken kuvaamisen pyöräyttää toisinpäin, niin se on sitten väärinpäin on se osa.
Tarttuuko se tuolla kaasujärjellä? Pyöräytetään tämän lenkki. Ei viitti kuvata noita koneita. Öösa 250, se on ihan kasirenkkaan. Hyf. Hui kauheeta. Öttiäiset meen. Pureiskella. Hyf. Perkele, kun menee. Sieraim. Öteen. Öteen. Noin. Noin. Vieläkö joutuu yhden? Eikö pannaan jo täältä? Pannaan jo täältä. Siitä koppaa nyt tänne. Mennee tiuka. Potkastaa manuta vähän laajemmas. Siihen jäi pari nippua ja sitten oli kuusi tukkia. Tuolla niistä tulee kuorma. Mäntytukkeista tulee kuorma ja kaakosäin päälle. Ja nyt minä pian kusitaho. Ei taisi tulla aika makkea kuorma. Auto on just 28, 28 ja 2 sitten kärry on. Nyt se taas vaihtuu tuota painoa. Nousepa asettuu tuosta vai. 43 oli vähän yli. Kanttura siellä kahta, että mikä ihme sieltä tulee. Menehän pois tietä. Oi kauhemmin pehmittu. Uraa, mikä se. Menee vasaa pois tieltä. Onko se tuota... Jämää pistänyt sen jo... maailmalle, kun täällä seikkaille. Ei täällä kyllä näe aikaisin. Ei ollut tuossa jängällä. Mene tieltä pois. Siinä on nyt laania oikealle. Sinne mene. Eikö sinne oikealle? Sinne nyt äkkiä aijat tuohon rinnalle. Ei kun takaisin tuli. Se ei ole vielä oppinut tuota metkua, että kun... Mene nyt pois. Ei kehtä juoksuttaa tämmönen helle, vaikka en hirmu porojen ystävä oo, mutta ei noita vasaa niin kehtaa juoksuttaa. No nyt se hyppäsi. Tuli.
Tööttiä kun soittaa, niin on vielä enempi sekaisin. No monesti tuolla isolla tiellä, kun niitä seisoo tien laijalla, että se näyttää, että ne alkaa liikehtimään. No se on viisaan, kun jarruttaa vaan ja antaa hiljalleen mennä ohi. Ja tööttiä menet painamaan, niin ne kimppoilee kuin squashipallo. Mukava pitkästä aikaa tämmöstä tämmöstä mehtätietä ajaa, että ei noita valtion murskepolkuja tarvi ajaa. Tästä tulee ihan noin etelän hommat mieleen, kun se on 90% tämmöisillä teillä on. Ne lanssit siellä. Nyt tullaan tähän kyläpahaaseen. Pitää tästä mulla tuota plurrata nämä talot pois ja näitä viittin julkaista. Onneksi on tänne niinkö lähtösuuntaan on tämä liittymä. Helvetti, mä tiedän, kun mulla on puhelinto. Metsän siimeksi. Kirjataanpa, että tuota ollaan ulos, pois. Tästä ei oo pitkästi tuohon E4:lle, kun nyt se mahtaa tullakin jo tuossa. Saavi tämmösen vähän niinku koko reissun videoon tuo tässä. Ikkunahan se on melko paskanen, kun se taas ötököitä tarttu tuohon. Se on melko raskas, se on talvella semmonen paikka, että ei mitään mahdollisuuksia oo tästä lähteä kyllä. No mä tuota pienemmälle pykälle. Tuleeko aatoja? Ei tuu aatoja. Stoppiristeys, en pysähdy, kun tuota. Se on niin saatana raskas tuosta lähteä liikkeelle, ja kun on vielä. Täällä on valtatien lähi on mäkkeen vielä, pitää lähteä kiipeä. No joo. Tässäpä ei nyt ihmeempää ole tähän vauhtiin.
Joo, katsoisin vähän tuota... Mira ottaa tuota tuuliklasia, kun se on... Hyönteisiä täällä. Ja tämä on reuma jo oot siellä. Niissä on niin paksu. Tuota. Paksusti on noita elukarvit on pyyhitty tuossa, niin on sivuun lentänyt tuon mäskin. Kenen kappa käsittää pesuaineet siinä riittää? Tämä missä lain pyyhkiä pyyhki. Heitäpä ensin nuo. Ja mä tullut tätä koenikku tulee. Kun tuota verikko on tämmöistä toinen kerran tuohon. Vähän niinkö immeytymä. Saa vielä tausata reunata sitten. Tausata reunata ensin nuo. Pissa on paska paus. No vaan se aurinko on pinolle ajettava. Vittu menen tihdasta. Aukastamme tuota vähän talli ovea siitä. Sen verran oli synkät pilvet tuolla tullessa. Niin. Suosiolla nostaa koura sisälle ja tapuomin pää sisälle, että saa pitossa. Tuo. Sopiiko ne kääntää? Sopiihan se. Saa. Se pyssyy varmasti. Siitä sitä ylttää laittaa. Eikö vaan? Ja ottaa tuo autonsa, mutta postihiedetus käyvä ronksutta. Oliko täällä roskapönttöä jossain? Siihen pitää olla tuota... Melko varmasti 13 millistä ja... kuusiokoloa ja... 25 ja 27. Siitä otetaan nuo tuosta kuusiokoloa. Nehän ne yleisimmät on tuossa savotassa. Onko tuossa 34? Tän kaukana tietenkään on tuossa tuo työkaluvaunu. Niin kun minä tiedän, mikä tähän on oikein iskenyt, kun se tuota... Nämä on niinkö tipahtanut tänne sivuun. Niin siinä on kun puomisuorana urkki ja väjät puomisuorana, niin perkele se tahtoo olla tässä. Saattaa huonolla tuurilla jäähdä niin jonnekin väliin. Ja litistyn. Ja on se ruman näköinen. Rösöittävät tuolle. Elikkä nytten siitä auki kaikki tänne ylöspäin menevät letkut, sitten nämä pannat löyhälle. No, nämä pitää nyt aukastakin tuota, kun pitää tuo tämä letku laittaa tuonne pannan alle.
ottaa tuo vanha letku pois. Se ehjäksi, ehjä se oli tuo vanha letku, mutta melko rispaantunut oli tuolta päästä. Niin minä otan sen pois siinä. Ja täältä sitten löysätän nämä 4. Ja käännellä ne sitten linjaa, että ne tulee tähän niin kuin ilmaan. Panna pikkusen täältä niin kuin vastapunneelle. Ja kiristellä ne kiinni ja sitten näitä pantoja tai sitten kahto, miten se asettuu. Tavallaan, että kun nämä ensin ja sitten vasta nuo mutterit punnoo takaisin kiinni. No, minä palaan tässä touhuamaan. No niin. Nytpä se saatiin siihen niin kuin asemiin. Asemiin, joo. Jätetään mä nuo kuulokkeet tuossa, kun niitä ei nyt. Nyt ottaa puhelua käynnissä. Oi kauheat. Tuota, mä tulen katsotaan. Oho. Lähteekö ne kuin herkästi pyörimään? Tuohon se ei lähde pyörimään, kun se on tuota... Kun. Se on 90 siinä. Tuo oli 2,5. Lähti se auki 2,7. Se pyörii. Eläimiä on sillä niinku ihan omiksi tarpeeksi tässä. Siitä vielä 13 hyltsä. Saatana, se on ärsyjä elukka. Se on vissiin oikeesti tulossa joku. Jumalaton monsuunikeli. Melko oli semmoset purppurapilivet tuolla Kaasparissa. Olin purkamassa. Pitääkö tähän joku nuotio sytyttää, että nämä lähti nämä. Elukat pois. Miksi minä käsipelissä pyöritän, kun näitä varten on olemassa tuota, missähän se on? On tuo. Eikö ei se ollutkaan? Missähän se on se? Milwaukee. Onkohan se tarvinnut tulla muualle? Ei näy tässä. No, se on käsin pyöritelty. Se on varmaan vienyt tuonne talon puolelle. Joku rakennusurakka siellä on varmaan. Kaikki on niin samannäköisiä, no vehkeen näyttää, että se on. Sillä samaisella milvaukella, millä minä tuota pyörittelin noita kettingikoukkuja paikalla. Uh.
Siitä on se panta irti, otetaan mä se. Käy tuohon pitää olla. Kuusiokloa. On niin öljyinen tuo puomin päälle. Mikä siihen passaa? Pääskö se tuo? Oishan se. Nämä on kyllä semmoisia viheliäisiä. Vehkeitä nämä pannat tässä. On ärsysti purreja nuo elukat. Semmoinen en muista miten se, pitikin se ottaa ihan kokonaan tämä irti. Oliko että se riittikö toiselta reunalta vai? Ja no sepä on jo irti kokonaan olo, lähti jo kokonaan. Jotkut on semmoisia tästä pantosta toiselta lajilta vähän löyttä. Niin onnistuuko tuota nostaa ja kääntää, niin se saa muljautettua siltä välistä tuon tuu letkun pohjaa. Hetkinen, joo, toinen. Tätä ei tarvitse toista, tässä on kaksi erillistä annetta. Mutta kun vähän löyhyttää vaan, että ne tuota... Nämä osin, kyllä nämä putkikiinnikkeet, nämä on niinku vihoviimeisiä systeemeitä. Vähän kopsaa, että räikällähän ei saisi lyödä oikeasti. Kestää se vähän kopsuta. Tämähän pitää nyt kaiken järjen mukaan. Tästä lähtee pikkusen valluun öltsää. Laitetaan tämän tuon sorkun päälle. Oliko, menikö tämä, no tämähän meni tietenkin sillä, että se on tuo... vaakanletku tulee välissä. Menikö se? Pitääkö nämä siirtää tänne eri puomin päälle nämä pannat? Tahtoo olla, että ne leviää sitten. Elikkä, mitä nyt tapahtuu? Sehän pitää täältä lähteä tuota, löyhyttämään näitä. Ja kone pyörii, joo. Öljyä sieltä alkaa tippasemaan. Pannaanpa siitä tuota kipparvaaren alle. Joo, vielä tuolta. Tuolla oli se kaksi viitonen, vaan se lähtee. Onneksi kaksi eskan lähe aaksi. Jos se ei ole tuota ähkymonumenttia väännetty. Tuo vielä. Mä päästetään nuo avaimet lopuksi. Pyöriikö sen läpi? Tähän tietenkin pitää pyörittää niin huulille, että se lähtee irti. Pyöriskö? Pyörii, niin sillä sisässä on. Nuo on kaikki nyt irti. On saatana ärsyn kuuluisia elukkoita.
tuota voisi melkein pyöräyttää tuota tätä nippaa täältä. Saanko mutterin lyöpi vähän sen, niin se... nyt se lähtee. Tuo on jo vähän niin kuin valmiiksi ulospäin. Pannaan samalla lailla molemmat ulospäin yhtä paljon. No nyt se lähti pyörimään tuolta läpi viennistä. Se on siinä. Se on siinä eikä missään minijän persessä. Entä tämä? Pitääkö se käyttää tuo? Otetaan minulta tuonne öljylönttä tuohon. Jaa, se tämä oli 2.5. Ehdi kääntynyt tuo. Ovi, kun se on mulla tuossa ovessa kiinni tuo kamera. Näkyykö siinä mitään? Simo vaatehuoneelta, hei, muistaako kukka semmoista mainosta? Jonnet ei ainakaan muista. Hashtag Jonnet ei muista, eikä tiiä. Koura aukaisuletku, joo. Ne on niinkö hytä nosturissa näissä lockliftissä, niin on. Hytin puolella puomia on kourasylinterin letku ja sitten tällä puolella on rotaattori. Jos joku... No eikö pyörikkäsi? Sen verran tietenkin on myljäytynyt tuo välinippa tuosta, että se ei. Että ei ole niinku aikomustakaan tuota pyöriä omiksi. Sattu kerran niin öljyastia oikkasin kohta. Minne päin tämä pitää laittaa? Mutta tämä näin, miten tämä pitää olla? Nyt tässä on niinku pelastettu tuolta, että ne ei ole tuolta. Ne menee vähän vängälläkin kyllä pikkusen niinku ristiin, mutta ei niin katastrofaalisesti. Näin. Nämä läpivientijutut kyllä semmoisia. Miksi tämä ei niinkö pysy täällä? Miten tämä on niinkö erilailla kuin tämä toinen puoli? En tiedä. Se nyt on nuo. Pitääkö se ottaa hanska pois käästä? Tahtoo olla, että hanskat käessä niitä ei tule. Tuu muuta kuin sanomista. Ei näitä tietenkään saa ihan tuota vaaterin näitä letkuja. Tuskin ne on kaikki saman mittaisia. No miksi se ei meni? Pitääkö se vielä vittu tuo vaakan letku tuosta tuolla? Alkaa se levittelemään irti. Tai tuo läpivienti. Se on 22. Missä täällä on 22 tuolla?
Tuossahan on tämmöset oikeat. Pannaanpa oikeaan kätteen vaan tämmönen Cordon Bleu-hanska. Mä niin jätun sillä terminaalissa, kun minä laitan ton letkuun. Se oli mulla irti tuo vaakan letku tuosta läpi viennistä. Pyörätetään vähän niinku yli tuota letkua. On voimakkaasti on elukoita. Joo, kun sen katsot tämä. Tämä on vähän semmonen, että tämä niinku soneilee nyt tuota. Joo, eipä se soneille paljon mitään, kun se on. Se ei kiristä tuota. Noin ja. Tätä vaaka. Missä se oli se 22 tuossa? Pannaanpa tuo 22 tuonne. Painetaan tuota vaakan letkua tuolta pois välistä. Nämä kyllä voisi olla ihan huoletta paljon leveämpi tämä. Leveämmällä nämä letkut tässä. Tässähän kyllä olisi varaa levittää nämä, kun kehtaisi ottaa, että panisi nämä reunimmasti ihan tänne ulkolaittoon. Siinä on tuota ylimääräiset läpi vienet tuossa. Se on kiinni. Entä se on? How about next? Niin no minä en tiedä haittaako se mitään sen, kun se vettää sen, että ei jätä tänne välille sitä löysä. Että saa niinku tämän, tuossa kun on panta, niin nämä välin tiukalle. Niin sen pitäisi kyllä kaiken järjen mukaan pysyä nipussa sitten. Vaan kun ne osa on uusia ja osa vanhoja letkuja, niin. Mitä tuota pien? Pannaanpa sekin sitä suoraksi. Miksi se tuon läpivienti lähtee pyörimään tästä matkassa? Saa nähdä mitä tästä tulee. Tuleeko tästä mitään? Tahtoo yleensä olla, että ei tule mitään. Mutta yritetään ainakin. Nyt ne on vähän niin kuin siinä. Sen näköisesti, että tuota se saattaisi onnistua, kun vaihtamme tämä kiinni. Tämä kiinni ei kestä vaan letku pyörähtää tuossa mukaan. Noin. Sitten, mikä se on tämän puolen tilanne? Se on hyvin heikko. Hyvin heikko on tämän puolen tilanne. Tuossa on tuo vaakanletku, kun se on. Se on tuossa on. Noin. Se on 25.
Milloin se on niinkö semmoisessa luonnollisessa asennossa? Luonnollisessa asennossa. Että se ei niinkään ärvetä mihinkään suuntaan. Pysyisikö se nyttesi? Pano vähän niinkö heppiin se siihen. Pyörinkö se mukaan? Ei pyörin. Se on kans sen tunton, että se voisi olla niinkö. Sillä hyvin siinä. No, nyt ne ainakin pysyy tuossa puomin päällä tässä tilanteessa. En tiedä sitten myöhemmin. Täältä kansi tässä on. Sievästi, että pyörittää, että ei lähde letku pyörimään mutterin mukaan. Noin. Ja sitten tämä laitinmainen. Ja sekä jo vähän pyörähti punnelittu. No, pitää panna tuohonkin se pannat paikalle ja pyöritellä sitä. Pantojen sisässä. Loppunuotit vetelessään omia, mä veijän tähän väliin yhden savukkeen. Kummelissa oli vajat tuossa rallihommi. Niin saatanasti sääski. Ei kehtaa enää laittaa lisää tuota sääskiöltsää. Tuo. Tuo tulee tuonne, missä on 22. Pannaan sekin sen näköisesti, että se on ainakin edes yritetty. Jaa, mutta tämänpä kyllä saavi jälkeenpä sijoittuu. Okkelemaan tämä niin sanottu vittu saatana saa paikalle. Nuo. Katsotaan, voi menneekö se jengolle. Se on aina tässä niin pikkusen liian lyhyt tämä jengi. Mahto se mennä. Lähtikö se vetää? Lähti. Ei pyöri enää tuolla sisällä. Pitäisi olla kaikki tuota. Kaikki vaihtaa kerralla, jos meinaa, että se on tullut niinkä. Että ne onko kerralla tehty saman mittaiseksi, jos meinaa, että ne vähän saavi niinkä kunnolla. Sillä on niinkä tehas uuden näköiseksi. Sehän liikahti tietenkin. Missä se on? Reikä. Siellä liikutettu ole alalätkäkin se ei ole se reikä kohdalla. Ei tietenkään. No. Ei se vissiin tullutkaan tänne. Myräkkäpili.
Nyt se on reikä ainakin tämä toinen koo. Kokkelemaan menisikö se? No. Silleen se niinku tuntuu, että se on siinä huulilla, vai onko se tuo satanan kumi tuossa sitten? Ei, se on kyllä rautarautta. Vittu tämän kanssa. Nyt se on sieltä niinku tulossa. Pannaan vähän huulille tuon mutterit. Noin, niin se on tuo toinen osti vähän levommin. Luulis aina. Saatiin sormella vähän rauttaa tuota. Missä on lyöntikapissa? Niin on nafti tuo kumin väli tuossa. Eikö tuo letkujen väli, että ei käsi jaksa tuota paljon. Että nyt on kumi jäätärjättämään. Minne päästä pitää niin kuin saa? Ei, se on vittu siellä päin. Oos siellä päin. Nyt. Pannaan tuo kumi tonne. Niin se on tuo joo. Niinkö se on vissiin tuossa joella alkanut se kalastushomma. Ne nyt tuota äijät vauhkona ajaa venneellä. Mikä mulla oli seuraava opereissa? Se oli tämä laittaminen. Missä kohtaa oli tämä? Kummin se tekee. Laittaisiko sen tuohon etupuolelle vai minne puolelle se laittaa? Oh, armoton on moottorin ääni kuuluu tuolta Tornionjoen. Oliko se, että ne verkolla sai alkaa pyytämään nyt? Se oli muutaman päivän se verkkopyynti ja se oli taas muutaman päivän paussi. Rauhoitusaika ja sitten taas jatkuu. Joku semmonen se oli. En tiedä, en oo kala-ihmisiä, kalahenkilöitä. Kyllä riittää ne. Näiden syöpäläisten kanssa taistelee satana tällä töissä. Minä olisin joutu se sekskantti. Niin kuin isommatin rallit menossa tuolla joelle. Tuosta on mitä siitä on. 300 metriä Tornion jokeen matka. Olisiko se pannut tänne puoleen väliin? Ei ihan puoleen. Nyt tässä on sen näköinen, niin kuin se saattaisi tuota. Pysyäkin siinä. No, tämä nyt sattuu.
se on hirveen pittuusero. Silloin se häirihtää se pittuusero, jos täällä tuolla on pantoja ihan tuonne nokkaan asti. Sillähän se on vähän veemäisempi jutska. Oho. Menikö se halaki tuu? Meni. Tarvitaan pikkusen auki. No nyt se. Entä tämä? Eikä se minä vetelen ton kiinni. Sitten vielä katsoa nuo letkuliitokset, että annan ne kaikki tuota. Kaikki tuota kiinni. Sitten kokke. Ja se ylettimen letku on pitää. Mikä siellä? Joku öltsätynnyri tietä. Ja kusipoika, sitä pitää nestettä laittaa. Meillä on tuossa kahdensaan litran tynnyri. Saapi siitä lirauttaa. Tuo vaakan letku pitää melkein laittaa nippu sitten kiinni. Törsyttäkö täällä ei ole, tähän keskelle ei ole tuota. Tälle paikkaa, kun on nämä putkikiinnikkeet tuossa. Tämä oli kaiken Jereen mukaan tämä kiinni, eikö ollutkin. Minähän sen laitan jo yhden kerran kiinni. No. Siinä on tuon läpivienti, kun se on. Pitäisi olla tämä irto kuluma nippa täällä. Täytyy ottaa toinen 270. Vänkäriksi. Saavi tämä. Veeveli ja paha henkkäri tuota. Tästä on vänty mukana. No. Pysy nyt sinä vähän ulospäin kallella. Noin. Mennään tuohon sisään. Tuosta sä onnistu tuota naapuria taivuttaa sisään, paikka se on 90 kuluu nippa tuossa. Kiinteä nippa jutka. Tämä tänä löysällä. Kokkeleenpa tuohon, että pannaan vähän niin. Vähän niin kuin sisään päin ja tuu tarjolle. Tuo on semmonen, tuo vähän tuntuu niinku se työntäs. Työntäs tuonne ulospäin. Pyörätetään mä tätä vähän. Vähän eri kantimille. Olinko nämä? Minun näihin ja minä tuon tuuhun koskin. Missä se toinen kaksi ehkä tuo? Mennäänkö tämä tiukin? Nyt se. Ei pyöri. Nämä minä vissiin laitan jokin.
Tuo oli varmasti kiinni tuo. Oliko mulla? No joo, eipä se tuota... Pannat on kaikki kiinni ja... Ja... Pitää tiskata nuo avaimet on niin öljyllä. Tai vaseliinissä ne enemmän. No, eikö tämä ollut oikein? Tämä on vaakaletku pannaan. Läpivienti kireälle. Kuusiokolo. Tämä on kyllä tuo osoittautunut kyllä hintalaatusuhteelta niin hyväksi näitä pitkiä. Tässä on 19 milliä. Mikä se pieni on? Onko se viiton? 5-19 milliin tuota Pildemasta. Kuusiokolo tuota hyllysyjä. Pitkiä, niin en muista sitä hintaa. Minä tuon tuolta Norteliestä ostin silloin, kun Hallstavikissa asuin. Nortelien Pildemasta olen ostanut tuo, ja minä olen tänne hallille tuunut, kun ei mulla heillä itselle ole käytty. Niin. Sillä on tehty melko rajuja remontteja. On pulttikoneella on ammuttu ja tehty vaikka mitä. Nythän se selviää, mitä se äijän käy. Nostetaan nämä öljytörpät kerralla kauemmas. Tahtoo olla, että se koura hilipasee niihin. Kaatuu tuohon lattialle. Minä tärräytän käymään. No niin. Nythän ne siinä on tuot. Huomin päällä. Saa nähdä, pysyykö ne käyttää yletintä sisään. Mun on tuon kaketsukaa. Montakohan avainta siellä oli? Tää on huoli, kun vaakatasossa veti tuota niin... Kehtaa hirveästi paukuttaa yöllä tuon kouran. Ja nyt on tärkeintä, että ne ei tuonne sivulle kaaju tuo letku, niin hokkelema tämmönen pikkusen, se on tuo uusi letku, minkä minä vaihdan, niin pikkusen liian nafti. Ja no ei se kirjellä edes oo. Eikö se nyt toimi oikein, kun se
Se hyppää tuota ylös. Ylös tuo letkuvyyhti tuossa. Harvohan sitä näin yletintä käytetään. Se on vaakatasossa. Tämähän se on niin se luonnollisin tyyli käyttää yletintä. Kyllä minä sen mahan hyväksy. Minä allekirjoitan tämän remontin. Pikkusen meni hutii tosta topparista. No joo. Se operationi oli siinä. Nyt se on ihan sen näköinen. Aikaisemmin resottivat täällä niin reunalla, että tuo oli niin hirveän näköinen. Tuossa on öljyä. Tämä on sen kuulonen ja hajunen. Pitäisikö se perkele panna raakana? Sitä ei kyllä paljon mene. Ensimmäistä kertaa, saatana, millähän minä olisi laittanut. Miten päin tämä pyörä? Noinpä. Only näin päin lukkee tuossa. Lähteepähän ötökäpinkin. Tää kun veillä lantraa, niin se tuota... Onko niin visu, ettei mukaan vejä takaisin? Se joutui niin perkeleesti holovaamaan sitten ikkunalle, että... Pannaan ihan raakana. Lisätään vettä, jos se tuota. Sihti helvettiin sitä välistä. Ei siellä oo vuotoja missä, kun on ryöjänne tuolla. Teikään niinkö tuota aikanaan kävi yhdessä Volvossa. 550 Volvo oli. Millä ajoin Kemissä Lapin tullen pihassa tuota. Täytin tuota kusipoikkaa. Tai se oli niinku kesä se oli. Kun minä panin ihan vettä vaan sinne. Oliko se, että siellä 20 litran astia, että se tuli täyteen tuo. Se säiliö olisi tullut. Ei saatana alkanut kuulua. Minä toisin kerran. Sain kannullisen ja kaajoin. Kolmannen kerran. Sitten älysin kahtavasta maahan. Minä sanoin, ei saatana, että sehän tulee varpaille tuo vesi. Ja se oli sieltä kusipojan pohjasta, niin letku lähtenyt irti. Se oli mulla silloin... Missä? Oliko se siinä oranssissa, siinä 520?
No 700, niin kumpi se oli. Samaa problematiikka. Ei kyllä tummia kiviä tullut näitä. No vähän vettä sinne jatkoon. Nyt kuulostaa niin alakasolta. Siellä on nyt semmonen karkeasti 75% se on. No joo. Lattiin ihan pumppukärry kärryjästä tuommoinen paineilmapumppu tuo hydraaliöljy. Oli erikoinen homma, kun se oli vissiin joku ruotsalainen liike, mikä sen kauppasi, vaan ne tuli Saksasta suoraan sitten nuo tavarat. Jostain varastolta. Niin. No niitä odotettiin, että tulee. Tulee ja no niin, no ensin tuli pumppu. Tuo on ihan pressoolin pumppu. Ne on ihan laatukamppeet. Pressoolin pumppu ja odotettiin ja odotettiin, eikä kärryä ala kuulumaan vaunuun. Soitti siitä, että missä se on se kärry, että pumppu on tullut. Sitten joo, että se on Saksassa se. Joo, Saksassa se oli tuo kärry. On se semmoinen homma, että kun se on pakettina tilannut, niin pitää lähettää takaisin tuo se pumppu. Ja ne lähettää sitten uudestaan niin kärry ja pumppu samassa paketissa. Ne eivät voineet jälkikäteen lähettää tuota kärry. Pumppu oli jo täällä. Se oli niin ihme tappaus kyllä. Sitä kirjoiltiin ja nojuttiin tuossa melko hyväksi. Siinä oli vähän jarrurempaa, oli kun minä se ykköspyöräkärry, mikä oli tuossa perässä aikaisemmin. Minä palaat vaihasin. No niin, siitähän minä tein sen remppavideon. Silloin niitä ensimmäisiä videoitahan se sekin oli. Tosiaan vähän ryöstäisi. 400 oli paskana. Rorin noita. Minä tiedän, nuokat saattaa olla peräti originelle 10 vuotta vanha. Auto on näillä koukkuja laittamaan. Muistaa vain ne ohikulukiessa nakkaan. Maailma kyllä eri mukava on, kun koukut kärryssä. Helvettiin tarvii värkät. Justiinsa sen takia, että jos vaijaksi jääpi, että ei tukka täyteen. Käärit takaisin tuonne koukkuun, eli nosta nipun päälle ne ketti. Tyhjää värkkäämistä. Hiekottajat ja nostokoukut kettingille, ne on niinkö ihan ehdottomat puuaatus. Onko ne pysynyt nämä paikallaan? Ne tuli niin rumaan näköisesti tänne, kun ihan on tämmösiä teräviä kuoppia täynnä, kun kettinkään nostanut yli, niin paukassa tuohon alumiinilankkuun hirveän näköiseksi. Nämä sanoo mulle, että pöljähän nämä ovat, että koukut kärryt, ne kun haitalla ovat joka paikassa kiinni.
lokaasujen reunossa ja helvetissä. Vai eihän niitä vejetä kokonaan yli. Minäkään vejä. Ja ne tulee tuohon. Ei niitä tarvetta kuin 2 metriä sivulle päin ja löysää sitten. Ja sitten pois ottaa se, kun ne sanoo, että kun jääpi kiinni johon niin koivuun. Kun se kettinkin roikkuu näin. Jääpihän se nyt joka paikkaan tuo koukku kiinni, kun se on tuossa. Kun laittaa tuolle, niin ei tartu. Tämä se oli notkolla tosiaan, kun tuli tämä kärrytu apupankko. Sitä vähän yritettiin oikasta. Oikasta ja laitettiin kunnolla kiinni, niin sehän tuli ihan asiallisenne. Ei se ollut kuin paskaa tuossa, mutta on kuin satana käsen runkoloppaakin. No joo, eipä se, minä aloin pääsemään avaimet puhtaaksi. Vehkeetlyön parkki, ovet kiinni. Niin, tämäpä oli tässä tällä kertaa.